No niin, tervetuloa taas kaikille. Se on Mr. Jallu taas täällä ja mulla onkin tällä kertaa täällä nyt eräs uusi vieras. Esittelepä vaikka itse. Se on morjens kaikille. Tässä on Ilari Pro, fudiskikkailija. Tänään ei olla fudiskentällä pelailemassa oikein fudista, vaan nyt ollaan Fifan parissa. Ei ole ihan niin oikea meistä mulle, nimittäin en ole niin taitava tässä hommassa, mutta katsotaan mitä käy. Joo, eli tosiaan tänään ollaan nyt vähän pelailemassa Fifa 16, mutta ei ihan millään normaalilla tavalla, vaan nyt onkin tämmönen pikkunen jekku, tai tämmönen, no ei nyt varsinaisesti jekku, pikku mutta twisti. Tämmönen, niin, pikku twisti on nyt tässä nimittäin mukana. Nimittäin, meillä on tällä hetkellä käytössä tämmöisiä keräilykortteja, mitkä Panini on nyt tässä hiljattain lanseerannut. Me tehtiin myöskin vähän semmonen erilaisempi video Ilarin kanavalle. Siellä me oltiin toisiamme vastakkain ja nyt tässä puolestaan sitten me ollaan sitten tehdään yhteistyötä. Kyllä. Linkki Ilarin videoon ja kanavalle löytyy tietenkin tuolta videon kuvauksesta. Kannattaa käydä kahtomassa ja päästä ehkä vähän silleen kiinni, että mitä tässä tulee tapahtumaan mahdollisesti. Tai sitten te olette jo nähneet sen videon. Tosiaan, Ilarin videolla me avattiin sitten tämmösiä paketteja, joista me sitten saatiin semmoisia erilaisia keräilykortteja. Ja niistä me pyrittiin muodostamaan meidän omat joukkueet, josta me valittiin sitten kolme pelaajaa, joiden joku semmoinen tunnusomainen piirre, joku tuuletus, kikka tai niinku joku maali, vetotekniikka me pyrittiin niinku imitoimaan mahdollisimman hyvin. Nyt on hieman erilaisempi juttu, koska nyt me molemmat avataan näitä paketteja ja me pyritään yhdessä muodostamaan joukkue. Ja nyt pitää tässä ollut hyvää tiimihenkeä kasvattaa tässä näin ja painaa yhteen hiileen, mutta jolloin vastakkain saa nähdä, mitä tämä meidän yhteistyö oikein toimii. Kyllä. Ja se voi olla ihan jännä nähdä, miten se tulee toimimaan, koska minä olen FC Barcelona-fani ja hän kannattaa sitten huonompaa. Real Madridia. Ei ole todellakaan helpot lähtökohdat, mutta Ei ole. Mutta tosiaan, eiköhän lähdetä nyt availemaan näitä paketteja tästä sitten suoraan. Ja tosiaan, tässä on myöskin sitten vielä semmonen twisti, että jos me sitten saadaan täältä jotenkin semmoisia pelaajia, joilla on myöskin jotain tunnusomaisia piirteitä, kuten esimerkiksi vaikka kaukolaukauksia tai jotain kikkoja, me pyritään sitten yrittää tekemään niitä online-vastustajia vastaan. Joten tästä voi tulla todella mielenkiintoista. Kyllä. Joten eiköhän lähdetä sitten vaan availemaan nyt näitä pakkoja. Lähtee aukoon. Okei, käännetäänpä sitä eeppisyysmittaria hiukan pienemmälle. Jerome Boateng. Se on kova, todellakin. Se on kyllä kova. Okei, no nyt tuli tämmönen vähän harvinaisempi kortti heti. Kultainen näkyy, tässä on tämmöstä kultaista pintaa. Impact Signing, Embolo, tosi kova kaveri. Tästä huomataankin, että se on hyökkäyspään pelaaja. 85 korea, voisin veikata, että 99 on maksimi, joten tosi kovasta pelaajasta kuitenkin kyse. Nuori kaveri. Tää on kyllä ihan hyvä lisäys tiimiin, ainakin voisin kuvitella. Keylor Navas. Real Madridista. Siinä olisi meillä ainakin hyvä maalivahti. Eiköhän mä tästä jonkinlainen joukkue aikaan saada. Gomez. Mario Gomez. Nyt tuli muuten aika kova ja... Joo. Sä voit Barsofanina varmaan nyt esitellä. No joo, nimittäin nyt tuli... Tämä on vielä kaiken lisäksi Rare-kortti. Ja huomasitko ton scoren? Mä en tiennyt, että voi edes olla yli 100 joo, sentä. Tämä nimittäin yllätti ittenikin, sillä täällä, kuten niin siitä nyt saattaa ehkä näkyä, siellä on hyökkäyskore on 107 ja keskikenttä 94. Alright, nyt on kaikki pakat avattu, pelaajat on nyt sitten täällä esillä ja nyt pitää sitten alkaa valittamaan vähän, että ketä me laitetaan sitten joukkueeseen. Niin, nyt tulee se mietinnän paikka, kun täältä jätkii kuitenkin aika paljon pöydällä. Me lähdetään tästä nyt valkkaamaan tätä joukkuetta ja me tullaan ihan kohta takaisin. Okei, okay, eli nyt ollaan päästy sitten tänne takaisin ja erittäin pitkän harkinnan ja minkä tämän muuten nyt pakettien avaamisen jälkeen me nyt tultiin tämmöisen lopputuloksen, että tässä on tää meidän kyseinen joukkue. Tosiaan, me saatiin sieltä erittäin hyviä maalivahtia. Me saatiin sieltä muun muassa Keylor Navas ja legendan poika juurikin Kasper Schmeichel, Peter Schmeichelin poika. Keskuspakkeina meillä toimii siellä sitten Jerome Boateng, yksi maailman parhaimmista keskuspuolustajista. Kova. Erittäin kova äijä. Sitten Marcos Rojo Manchester Unitedista ja Nathaniel Klein puolestaan sitten oikeana pakkina. Ja sitten Hector, Team of the Season-kortti on sitten tuolla vasemman laitapakin paikalla. Sitten kun me siirrytään tähän keskikentälle, meillä on siellä erittäin nopea Andreas Schürrle. Todella loistava keskikenttäpelaaja Ivan Rakitic. Myöskin erittäin hyvä keskikenttäpelaaja Casemiro. Tässä on niinku puolustava ja hyökkäjä on sitten tässä niinku vierekkäin, että toi mukana vähän sitten kompensoi toisiaan. Okay. Ja yksi sitten tämmönen kesän niin ihan erittäin hyvä siirto ainakin omasta mielestä. Nicolas Gaitán, joka siirtyy Atletico Madridiin SL Benficasta.
Ja kärkihyökkäjänä meillä toiminut siellä Gomez, joka on erittäin hyvä puskuissa ja pääpallotilanteissa. Ja Robert Lewandowski, maalikone. Ei sitä varmaan tarvii enemmän. Maalintekovoimaa meiltä ainakin löytyy. Joo, sitä löytyy ainakin. Manageria meillä nyt ei siellä ole, koska katsotaan, niin me ei sitä tämmöstä korteista, ei, me ei sinne mitään johtajaa tarvita, kun me itse voidaan vaan kontrolloida. Mutta nyt lähdetään sitten vähän kokeilemaan, että onnistuuko meiltä sitten niinku pelaaminen tällä kyseisellä joukkueella ja saadaanko me tehtyä niinku justiinsa niitä näille pelaajille ominaisia temppuja tai muita niin maaleja, tuuletuksia ja muita semmosia. Joten, eiköhän lähdetä kokeilemaan. Me lähdetään pelaamaan. Okei, sit lähdetään vaan pelaamaan. Katsotaan minkälainen joukkue meillä on sieltä vastaan tulossa. Erittäin kovaa Bundesliga ja Italian liigan. Ja myöskin La Liga on tossa mukana. Aika hyvä hybridi. Kyllä mä sanoin, että meidän jengi kyllä nää vie aika helposti. No siis siitä nyt ei oo kysymystäkään. Sehän on ihan ilmiselvää. Totta kai. FC Jallu henkeä ja veren. Olis 2016. Jaha, tosiaan tuli. Sieltä tuli. Keilu on avas. Tietää mitä tekee. Kyllä. Ai ei, siellä on aika paha. Ja nyt Navas tarvitaan nyt ihme tekoja. Ja Navashan tulee sieltä. Siitä se Miro laittaa sieltä Ivan Rakiticille. Joka leikkaa sieltä oikein näppärästi sisälle. Ja oisko nyt siinä? Toi! Ivan Rakitic! Iskee ensimmäisen maalin, kyllä! Siinä veti puolustus se ihan vahville. FC ei ollut ilmiliekeis. Kyllä! Ja nyt Boateng pitää kyllä sillä tulevan vähän paikata. Ja oi mikä pelastus siitä Navas. Navas on kyllä erittäin luottovalinta ollut tässä vaiheessa. Ja nyt... Ei se Navaskaan kyllä kaikkia pysty pelastamaan. Kuka se sinne laittaa? Oliko se Pjanic vai kuka se sinne iski? En tiedä, mutta erittäin hyvä veto kyllä oli. Se oli kyllä pakko myöntää. Joo. Pjanic. Joo, Miralem Pjanic. Tuttu kaveri. Tuolta se Pjaniskin pystyy tekemään. Niin, sinne laitetaan Mario Gomez. Ja siinä laitetaan Casemiro. Siellä olisi vielä Lewandowski ollut. Lewandowski saa vielä siitä pallon. Ja laittaa sinne maaliin! Lewandowski on näissä tilanteissa erittäin hyvä. Kyllä. Laitetaan sinne Lewandowskille uudestaan. Siinä Rakitic on taas juoksemassa sinne keskellä. Lewandowski haluaa mennä itse. Meneekö loppuun asti? Ei ihan. Siinä on André Schürrle korjaamassa tilanteen. Jee! Laittaa 3-1. On se vaan helppoa. Ja siinä taisi olla sitten ensimmäinen puoli aika. Joetaan 3-1 tilanne. Näyttää aika hyvältä tällä hetkellä. Huonomminkin voisi varmaan mennä. Kyllä. Ja Marcos Rojo palauttaa siihen Navasille. Älä hyvä mies! Jee. Siis hallittu tilanne. Kyllä Navas niinku tietää, mitenkä tämmösen hoidetaan. Tää nyt yrittää, mutta kun ei se vaan oikein ymmärrä sitä, että kun sieltä... No, pitäähän nyt oppi silloin tällä yksi antaa. Niin. Ja Lewandowski ottaa siitä nyt vielä sen pallon. Ai. Ja upottaa sinne. Mä en ollut ihan varma, että oliko se maali vai ei. No onhan siinä ihan selvästi. Kato, Lewandowski osaa tämmöset asiat. Helppo. Helppoa, nyt pitää vaan laittaa pallo maaliin. Ei mitään muuta tarvitse. Tohon maaliin. No niin. Hauskaa, kun mainitit nimittäin. Okei, mutta ensimmäinen ottelu voitettiin ja Lewandowski oli kyllä niinku ehdottomasti se tähti. Mä en ole match varmaan tästä. Kyllä, pakko se kohdalla. Voisin kuvitella. Ja Lewandowski 8.8 rating, Navas 8.2. Erittäin hyvä. Samoin Rakitic ja Churlekin teki kyllä aika hyvää töitä. Kyllä voi olla tyytyväinen meidän joukkueeseen ja tähän mennessä mun mielestä. Kyllä. Ei tää ollenkaan, niin me ollenkaan huonosti pelannut. Ei. Okei, eiköhän mennä sitten vaan seuraavaan matsiin ja sitten katsotaan, että miten sitten siinä käy, että pääseeköhän se tuo Gaitan nyt ehkä tuosta niinku kuorestaan sitten vähän ulos, että niinku pelaamaan sille vielä paremmin. Ja nyt katsotaan, minkälainen joukkue sieltä on. Mä sanoin, että ei nyt on ihan ok joukkue, mutta ei toi nyt niinku kuitenkaan FC Jallulle pärjää lähellekään, että niinku jos katsoo näitä pelaajamateriaalia, niin kyllä meiltä löytyy vähän kovempaa jätkää kentältä. Joo! Kyllä. Joo, ei niillä ollutkaan kuin yksi legenda siinä.
Arnautovic on kyllä nopea kaveri. On muuten nopea. Mutta ei se nyt pitäisi kyllä mitään. Painaa kuin arvokuku. Joo, mutta onneksi meillä on sillä navas. Lewandowski takaisin Rakitićille. Vähän on yksinäistä, ne jätkät on nyt jossain. Mutta siinä pelaa Casemirolle. Ihan järkyttävä pommi oikeesti. Huhhuh. Ai. No niin, äijäkin teki nyt maali. Mun paras onnistuminen ikinä FIFA, mun FIFA-uralla. Tuo oli kyllä aikamoinen. Casemiro. Nyt saattaa mennä luukurkkuun kyllä vähän ehkä vastustaa nimittäin tuo jälkeen. Kyllä. Ja, oho! Se veti niskalenki! Se veti niskalenki siitä. Kyllä tuli. Arvasin, että siellä se yrittää. Mutta ei mitään, koska Jerome Boateng, maailman paras keskuspakki. Ja... Ai. Menosta vielä tää. No kyllä joo, kyllä tää tullaan. Kyllä tää tullaan. Eihän tässä on vasta kuin ensimmäinen puoli, joka meni. Niin, ihan totta. Ja meillähän on vielä siellä penkilläkin on vielä semmosia vaihtopelaajia, joita me ei olla vielä... Musta tuntuu, että tuodaan toisella puolella kuin pari vaihtopelaajaa. Kyllä. Ja elikkä me sittenkin myyty uopan kaksi pelaajaa nyt kentällä. Elikkä Florenzi ja Embolo. Vähän nopeutta ja vähän nuoruutta nyt kentälle. Niin näillä mennään. Nyt laitetaan siitä sitten. Siellä on Embolo menossa. Vähän jumalattoman nopea pakki taas. Embolo. Pääsee sieltä. No, tullaan nyt loppuun asti vaan. Ja nyt tän nuori kaveri Embo. Ei, että viime vähän. Hetkellä. Vielä on pelis. Ja se ottelu olikin nyt sitten siinä. Se on taas oteltu. Toinen ottelu me nyt sitten valitettavasti hävittiin 2-1. Erittäin hyvin pelasi kyllä niin kuin todella moni pelaaja. Kyllä. Casemiro aivan järkyttävän pommin. Meidän joku ainoa maalin. Aivan älytön pommin, mutta toisaalta myöskin Kevin De Bruyne iski myöskin aivan älyttömän hienoja maaleja. Mutta Navas pelasi erittäin siis vahvan pelin kahdesta maalista. Päällimmäisyyslle jää mieleen niin meidän joukkueen pelaajista toi Navas ehdottomasti. Joo, Navas. Mutta meidän joukkue näytti nyt siis aika lailla tommoselta, mutta nyt te tulikin sitten tämmönen kysymys, että jos teillä olisi tämmöisiä kortteja, niin mitkä pelaajat te olisitte valinnut tuonne meidän joukkueeseen niin näiden muiden pelaajien sijaan? Tai niin kuin, mikä olisi se teidän niin semmoinen mahdollinen dream team, jonka te voisitte kasata niin juurikin näistä korteista? Mahdollisesti voisit veikata, että ehkä Ronaldo, Messi. Ehkä mahdollisesti saattaa tämmöinen Messin rare-kortti sieltä löytyä. Mutta tosiaan jättäkää sitten kommenttia siitä tuonne kommenttiluotaan alas. Sitten myöskin tuossa videon kuvauksessa näkyy vielä tuo Ilarin video. Kannattaa ehdottomasti käydä katsomassa ja tilaamaan hänen kanavaan. Mahtava tyyppi. Käykää katsoa, miten Jallu pääräsi pudiskelemaan. Mutta tämmöistä videota nyt sitten tällä kerralla. Tämä video alkaa nyt sitten aika lailla olemaankin jo sitten tässä. Eli jos tykkäsitte videosta, voitte painaa sitä tykkää-nappia. Jos piditte oikein paljon, voitte sitten suosikkeihin. Kaikki on täysin vapaaehtoista. Mutta niin, minä olen Mr. Jallu. Hän oli Ilari Pro. Ja me nähdään sitten seuraavalla kerralla jonkin toisen videon merkeissä. Joten se on minun puolesta. Heipä hei. Just sanoin tuossa aiemmin, että älkää stressatko niistä kirjoituksista, mutta oikeesti älkää stressatko niistä kirjoituksista. Jos ne nyt ihan älyttömän pieleen menee, ne voi aina uusia. Ja onneksi Suomessa on Kela.